Voiko tää vitsi työ ei voi olla yhtään kertaa vitsi tyylisempää? Mikä? Miten vitus tää avataan? Miten vitus tää avataan? Hei, kuka helvetti toi? Noniin, kuka toi on? Noniin. Oi, täällä on vielä toinen ole. Ei siis... vittu, mä en osaakaan tätäkään avaa. Ei, no niin, nyt se avautuu. Niin. Ai, mennään sisään. Onko se? Ei! Vittu, tää on hieno. Ei! Se ottaa se... Ei! Vittu, se on aitoa kultaa. Ei! Se ei voi ottaa sitä kelloa! Se ei voi ottaa! Lopakko viipas! Mitä helvetti? Mitä vittua täällä tapahtuu? Okei, mä ei ota tänne, meissä sinne oikein, ottava siitä vorosta, okei, menee tänne, okei, no niin. Missä se nyt? Mitä vittua täältä? No voi helvetti! Voi helvetti, vitsi tää poliisit on ihan tyynit paska, miten minun pitää tehdä tää työ nyt? Tää paska perse, ei nyt mä oikeesti ripulla itseni ei vittu, onks se mun perse? Ei jumalauta. Mä niinku palkan... Nyt tähtii pommi tähän näin. Mikä Stop pommi! Stop pommi! Oh shit! Oh no! Noniin. Varmaan tapoin sen. Ei vittu, se on vieläkin nyt perässä. Tähtii pois. Mä helvetin RPG, mä ampun tätä niin suoraan se perseeseen, että se perseilee. Ei saatana. Ei vittu, mitä se ampuu? Ei vittu! Vihdoinkin mä sain sun paska, ei hyvä luoja, ei hyvä. Joo, poliisit on just tässä, joo, mä sain ne just joo, se on tässä, kyllä se hengittää, mä just äsken katsoin. Älä ihmettele tätä puremalla. Siis joo, mä tiedän, voiko se vitsi olla nyt hiljaa. Niinku mä ymmärrän. No niin, mä ei, mä en halua saatana. Pidä turpas kiinni. Vittu sun kohta. Päästä nyt vittuu täältä, saatana. Siitä on niin pitkä aika, kunnes mä näin ton tyypin. No niin, mitä helvettiä? Siis... Homer! Hei! Idiootti! Mitä helvetti sä teet? Mitä sä teet? Onks toi ydinpommi? Mitä toi jo? Ei hyvä luo poliisit! Missä helvetti on poliisit? Ei! Tää ei voi olla tapa! Ei! Siis, mistä sä sait tommosen ydinpommi? Ei hyvä luo! Ei mitä? Ei! Please! Mulla on perhe, please! Siis sä tappaa itses, you know! Sä tapat minut ja kaikki tässä koko vitsi New Yorkissa, jos sä teet tämän! Ei, please! Älä tee tätä! Hei, kameramies, mene helvetti tätä, vetää vitsi, niinku oikeesti mene helvetti tätä, tää ei oo vitsi! Hei, nyt lopeta hakkaamista sitä! Lopeta hakkaamista sitä! Ei! Sä et ota sorkkarautaa! Sä et hakkaa sitä sorkkarautaa!